Mä aloitin tensoreiden käytön, kun mä olin 11-vuotias. Siinä vaiheessa kaverit varoitteli, että se ei ole kovin siisti juttu. Osa kavereista kokeili niitä. Pääsi aika nopeasti eroon. Mä oon nyt 21, enkä oo vieläkään päässyt itse eroon. Tämänkertaisessa jaksossa käsittelemme 21-vuotiaan nuoren koskettavaa tarinaa tensoririippuvuudesta. Niin no, mä olin aluksi ihan tavallinen poika, joka tykkäsi keitota kavereiden kanssa kadulla. Jossain vaiheessa kuvioihin kuitenkin astui sitten nää tensorit. Mun ensimmäiset tensorit mä poistin internetistä. Joku kokeneempi käyttäjä antoi mulle vinkin, mistä niitä saa. Tensorin käyttäjä on maailmassa lukemattomia, vaikka käyttäjämäärä romahtikin vuonna 2003, kun Ryan Sheckler liitettiin tiimiin. Niin, eli vuodet 2003 ja 2004 oli yhtä helvettiä. Tensorit piti tilata ulkomailta ja vaan harvat tilaukset sitten tuli lopuksi kuitenkin perille. 2005 vuoden alussa tensorit alkoi taas yleistymään, niitä sai muualtakin kuin ulkomailta. Menisin lopullisesti hajota siinä vaiheessa, kun myynti loppui Suomessa. Tai lähestulkoon loppu, kyllä niitä jostain sai. Mutta ne oli tosi kortilla. Täysi-ikäisyyden kynnyksellä, kun kaverit alkoi käymään baareissa, olin itse syvällä siinä tensoritussa. Eikä mua kiinnostanut tehdä oikein mitään, koska tensoreiden saaminen oli tosi vaikeaa siihen aikaan. Mä aloin punnitsemaan mun vaihtoehtoja ja yhdessä vaiheessa harkitsin jopa itsemurhaa. Päätin kuitenkin yrittää vielä ja se kannatti. Juuri julkaistun australialaisen tutkimuksen mukaan tensoreiden pitkäaikainen käyttö saattaa aiheuttaa aggressiivista käyttäytymistä ja masennusta. Jos hoitoon ei hakeuduta ajoissa, se johtaa vainoharhaisuuteen ja eristäytymiseen. Oisko se Miro oli joku 11, kun se alkoi niitä tensoreiden kanssa pelleilemään, mutta mä sitä vähän kyllä varoittelin, että se on vienyt monen pojan väärille teille. Surullista miettiä näin jälkikäteen sitäkin hommaa. Ehdotteli minullekin silloin aikaisemmin, että minäkin olisin niitä lähtenyt kokeilemaan. En minä uskaltanut semmosia lähteä. Mä koitin noissa vähän vaarattomammissa kamoissa pysyä, että noita ventureita ja tandereita on tullut käytettyä jonkun verran, että niistä ei niin pahasti jää koukkuun, että se on semmoista mukavaa hupia käyttöä. Kokeilin siinä muutaman viikon ja jäi aika nopeasti koukkuun. Jossain vaiheessa mä huomasin, että niistä on helvetin vaikea päästä eroon. Tässä sitä nyt sitten on ollut. Tänäkään päivänä Miro ei ole päässyt eroon tensoreista, mutta on onnistunut parantamaan elämänlaatuaan vähentämällä niiden käyttöä. Varsinaista parannuskeinoa ei vielä tensoririippuvuuteen löydy, mutta Miron mukaan perheen ja ystävien seuraan hakeutuminen, avun pyytäminen ja ongelmansa myöntäminen ovat askeleita kohti parempaa tulevaisuutta.